Tänään on jo syyskuun 14. päivä, lauantai. Mulla on tässä muutamakin aihe. Mä olin yhdessä seminaarissa tuolla internetin välityksellä, jossa puhuttiin näistä planetaarisista rajoista, mitkä maapallolla niistä 9-6 on tulleet jo rajat vastaan, mutta tämä keskustelu nyt koski lähinnä sitä, että maailman globaali talous, nykyiseen järjestelmään perustuva talous, se on saavuttanut rajansa suhteessa resursseihin, suhteessa luontoon, suhteessa siihen, mitä tämä planeetta voi enää ihmislajille tarjota erityisesti lisää. Keskustelu oli hyvin mielenkiintoinen ja herätti minuakin aika lailla muun muassa tämä velkakriisi. Siellä ensinnäkin lähdettiin puhumaan tämmöisestä globaalista tilinpidosta noin mallinnusten perusteella, ja siellähän pätee tietyt lainalaisuudet niin kuin missä tahansa taloudessa, eli toisten maiden ylijäämä on ollut muiden maiden alijäämä, on tapahtunut velkaantumista. Mutta nyt on nähtävissä, että kun ollaan saavutettu nämä planetaariset rajat, eli luonnosta ei enää voida repiä kasvua, jatkuvaa kasvua, niin myös nämä ylijäämää tehneet valtiot, kuten vaikka Kiina, niin nekin ovat velkaantumassa. Eli koko tämä maailman talous hyvin pitkälti pelaa velkataloutena, ja ei tästä velasta olla mihinkään pääsemässä pois. Eli tässä on tulossa tietynlainen romahdus, ennen kuin sitten lähdetään miettimään jotain muita ratkaisuja. Tämä velkaan perustuva talous, se on vaan ikään kuin kuvajainen sille, ikään kuin mitallin toinen puoli, että kun ei sitä saada luonnosta, ympäristöstä, tältä planeetalta, niin se kasvu pyritään tekemään sitten velan kautta. Ja näinhän se onkin. Puhutaan elvytyspaketeista ja yhteisvelasta ja valtioiden tukiaisista yrityksille ja siis tämmöisestä subventoinnista ja muusta. Mutta ei nähdä selvästi sitä, että tässä on kysymys yksinkertaisesti vaan siitä, että resurssit alkaa olla käytetty loppuun. Toivoisi hirveästi, että ihmiset niinku miettisi tätä. Se on täysin niinku järjetöntä ajatella, että tässä voidaan ikään kuin päästä joku maa velattomaksi. No, tässä ollaan niin kuin ensimmäisiä askelmia ottamassa siihen suuntaan, että ei sinne pyritäkään, vaan pyritään vakiinnuttamaan se velka-aste tai vähentämään sitä velkaantumisen kiihtymistä. Mutta miettikää ihmiset, kuinka nopeasti Suomikin on velkaantunut, siis suunnilleen vuodesta 90-luvun alusta Suomi on voimakkaasti velkaantunut, ja jos katsoo ihan suoraa tilastoja noin historiallisessa valossa, mä pikkasen vilkasin siitä, niin ei siinä ole kuitenkaan mitenkään eletty niin erilaisella tavalla, vaan kyllä siinä on aika paljon tämmöisiä ulkoisiakin seikkoja, minkä takia on velkaannuttu. Ja nythän laitetaan tämä velka aina jonkun syyksi. On sotaa, on asehankintaa, on väestön vanhenemista, on sitä sun tätä. Mutta yhtä kaikki tämän seminaarin sanoma oli se, että velkaantuminen on tullut jäädäkseen, siitä ei päästä eroon.
erityisesti kun jatketaan tätä vanhaa talousjärjestelmää maailmassa. Toinen asia, mistä itse olen ikään kuin huolissani, on se, että Suomessa on paljon ollut ampumistapauksia viime aikoina. Viranomaiset ei kovin huolissaan siitä ole, koska he sanovat, että nämä nyt on tämmöisiä perheriitoja enemmänkin, että mitään esimerkiksi tämmöistä terrorismiin viittaavaa eikä mitään sellaista ole ollut. No, yhtä kaikki ampumistapauksia, joissa on kuollut ihmisiä, on ollut paljon viime aikoina. Onko niin, että ne sitten kasautuvat tähän alkusyksyyn, pimeneviin iltoihin, en tiedä, mutta näin nyt on vaan tapahtunut. Asiahan on niin, että Suomessakin tätä aselainsäädäntöä tulisi kiristää aika voimakkaasti. Mä tiedän, että mä saan tästä monien ihmisten, jos ei nyt vihat niskaan, niin ankaran kritiikin, että ei missään tapauksessa pidä lähteä kiristämään, että eivät ne aseet ketään tapa, ellei siellä ole ihminen takana. No joo, onhan se tietysti näinkin, mutta sitten voitaisiin puhua esimerkiksi huumeista eri sävyyn. Tässä olisi tekemisen paikka. Mä oon hirveän pettynyt ylipäätään Suomen hallitukseen, jonka asia tämäkin olisi hoitaa. Tai olisi ollut jo aikaisempien hallitusten hoidettava tämä asia, mutta sitä ei ole hoidettu. Nythän ei hoideta myöskään tätä niin sanottuja eheytyshoitoja. Siinä esimerkiksi tämä kokoomuspuolue on pelannut semmoista kaksinaamaista peliä. Se on niin kuin täysin uskomatonta, että jotkut ääripiirit, kristilliset ja jotkut muut vastaavat, haluaa edelleen näitä tuhoisia ja täysin tuomittavia eheytyshoitoja sallia Suomessa. Mä sanoisin, että eheitä ihmisiä, niin kun niitä ruvetaan eheyttämään, niin vain särjetään. Toivoisin, että ihmiset nyt seuraavissa vaaleissa edes vähän ajattelisi, että mihin äänensä antavat, kun tämä niin hulluksi on mennyt. Kiitos, kun katselit.